Olen Raili Vaittinen, oma suku on Kultanen. Olen syntynyt Muolassa Hattulan kylässä 18.8.1934. Isä oli Vihtori Kultanen ja äiti oli Siiri Kultanen, oma sukua Lantta. Isä oli ahkera työmies ja sitten meillä oli vain pieni semmoinen maapalsta, niin sitten hän teki noita rakennuksilla oli. No äiti tuli niin kuin miniäksi siihen ja hoiti karjaa ja kun ei meillä ollut muita lapsia, niin kova oli karkaamaan sitten naapuriin, kun siellä oli 5 vähän mua vanhempia, niin 5 lasta, niin menin sinne aina karkasin kylään ja äiti huusi takaisin ja välillä tuli vitsan kanssakin hakemaan, mutta en se nyt oikeastaan sitä vissiin vitsaa paljon antanut, mutta kuitenkin se pelotti sitten, kun vitsa kädessä oli. Ei meillä sitten muita lapsia, kun ei ollutkaan, me olin ainoa, niin kai se hänelle oli tärkeä sitten. Siellä Hattulassa meitä oli sitten, oli isä ja äiti ja minä asuttiin toisessa päässä ja sitten mun setäni meni naimisiin 38 vissiin taikka siinä. Ja hänellä oli jo pieni tyttö sitten. Ja tämä setä kaatui sitten talvisodassa, niin että se ei paljon isästään sitten tietänyt tämä Irja tyttö. Ja sitten oli vielä isän nuorin veli, hän ei ole vielä sitten joutui vasta jatkosotaan, että oli niin paljon nuori vielä silloin, ettei joutunut talvisotaan. Ja mummo ja äijäksi sanottiin Karjalassa sitten, isoisä. Isoisä osti sitten paikan sitten Perkjärven asemalta maatilan. Ja siinä oli isompi sitten se päärakennus niin ja navetta, niin sitten asuttiin äitin kanssa siellä, kun sota syttyi ja isä lähti sotaan, niin me jäätiin äitin kanssa kaksin. Ja lehmät meillä oli sitten mukana jo sitten siellä Perkjärvellä. Mä olin 5-vuotias, kun talvisota syttyi. Isä lähti jo sitten sotaan ja oli hänkin siellä Perkjärvellä ja sitten niin 2 päivää meni aina jatkuvasti. Ne purkivat niin kuin junavaunusta niitä sotilaita. Sitten kun lähti pyörillä, niin niitä meni monta tuntia aina vaan pyörillä niitä sotilaita. Minä katsoin siinä saunan ikkunasta ja odotin, että isä tulee kotiin. Äiti sanoi, että ei isä tule. Mun rupesi umpisolta polttamaan, niin nyt yksi sotilas sitten, kun haki meiltä maitoa, niin hän vei sitten mun sinne sotilaslääkärille ja se sanoi, että tämä pitää leikata ja tämä on umpisollen tulehdus ja pitää viedä Viipuriin. Ja seuraavana aamuna me sitten lähdettiin, vai olko se samana päivänä, niin mentiin äitin kanssa Viipuriin ja me oltiin siellä yhdessä sukulaisilla yötä ja sitten mentiin sairaalaan ja ne nukuttikin mut jo, mutta sitä ei sitten leikattu ollenkaan ja sitten vaan hoidettiin muuten. Sitten me olin siellä lasten osastolla ja sitten oli jo sota-aika, niin pommitettiin sitä, mutta tuo hoitaja laittoi semmoista liimapaperia tälleen. Ja se laittoi näin poikittain ja pitkittäin. Toinen hoitaja tuli siihen ja sanoi, että ei sitä silleen laiteta, että se pitää laittaa näin vinottain, että sitten niin kuin se ilmapaine ei riko sitä lasia. Niin minä kysyin siltä hoitajalta, että mitä sä sitä laitat sitä liimapaperia sitten siihen ikkunaan, niin hän sanoi, että se, kun ne koneet tulee, niin sitten ne tietää, että tämä on sairaala, ettei ne sitten narras silleen minua. Sitten mä olin vissiin 2 viikkoa siellä sairaalassa ja sitten äiti kun haki mut pois sieltä, niin ei enää mennytkään sinne junia sitten sinne rajalle päin.
Ja kaikki mikä tuli, niin ne oli evakkoja täynnä ja tulivat sitten tänne päin. Niin sitten yksi rouva siinä sanoi, että sinne menee semmoinen joku sotaherra se oli, kun sillä oli valkoinen turkki päällä ja taskuase sitten sillä vyötäröllä siinä. Sitä vietiin junalla sitten, se oli niin kuin semmoinen linja-autosta tehty semmoinen kiskopussi, niin sillä vietiin sinne rajalle päin. Ja me päästiin siinä sitten sinne Perkijärven asemalle, mutta kyllä me monta kertaa oltiin siellä 50 kilometriä oli se väli, niin oltiin monta kertaa sitten siellä ojassa ja siellä lumihangessa. Silloin oli lunta jo niin paljon jo joulukuussa. Samana iltana sitten me lähdettiin siitä ja lähdettiin niin kuin pohjoista kohti sinne Rantasalmelle. Kuorma-auton lavoilla ja pakkasta oli vissiin 20 astetta ja talvi. Yöllä piti ajaa sitten, kun ja valot oli sittenkin pois autosta, kun ettei ne lentokoneet sitten nähneet, että siinä menee joku, niin ei ampuneet sitten sille. Oltiin aamulla, minäkin nukuin vissiin siinä äitin kainalossa jotenkin olin sitten, mutta kyllä siinä toiset niin istuvat vaan siellä kuorma-auton lavolla ja kyllä siellä kylmä oli. Niin sen muistan, kun Viipuri paloi ja se loimotti sitten se taivas punaisena ja ihmisiä tuli sieltä kävellen sitä tietä myöten, kun ei ollut kyytiä sitten ja eikä junaa enää mennyt mihinkään päin, niin sitten mutta ei mekään voitu ottaa sitten siihen autoon, kun se oli niin täynnä jo niitä Perkijärven asemalta siitä niitä ihmisiä. Oliko se nyt 200 kilometriä sitten siinä kuorma-auton lavolla kökötettiin, niin oltiin Rantasalmelle maamieskoulu, oli Kolkuntaipaleen kylä. Patjoja oli vaan siinä lattialla, ne päiväksi sitten korjattiin yhteen kasaan sinne nurkkaan. Siinä me sitten syötiin ja juotiin siinä lattialla. Sitten se yksi vanha mies siitä, niin hän sanoi, että kun tuli se johtaja sinne käymään, niin se maamieskoulun johtajan tuli käymään, niin hän sanoi, että onko teillä mitä niin kuin tarvisi, niin se mies sanoi, että pitäisi saada pöytä, ettei tarvitse Jumalan viljaa syödä lattialta. Se jäi mun mieleeni niin. Ja seuraavana päivänä sinne tuotiin sitten pöytä ja muutama tuoli, että ne vanhat saivat, mutta me syötiin lattialla sitten vaan. Laitettiin itse ruokaa, kun silloin vielä sai kaupoista, niin äitikin meni sen Seppäsen Veeran kanssa sitten pyörillä, lainasivat jostain pyörät ja menivät sinne kirkolle ostamaan sitten ruokaa jouluksi ja kai jotain sitten, kun ei muuta ollut kuin äitillä kuin matkalaukku kädessä ja reppu selässä ja sitten piti olla niin kuin 2 päiväksi ruoka mukana, niin ei siinä sitten paljon tavaraa ollut. No Mellilässä oltiin siellä yhdessä talossa evakkona sitten, kun mun niin kuin tätini oli sitten lapsien kanssa siellä Mellilässä, niin me lähdettiin niin kuin heidän luokseen sitten. Ja se juna oli niin täynnä ihmisiä, sotilaita, kun ne oli väsyksissä ja tulivat sitten lomalle. Ja kuka oli sitten haavoittunut, niin niitä makasi siellä junanvaunun siellä kattotelineellekin, taikka niitä kun on niin kuin tavaraa laitettiin, onhan ne nytkin semmoiset hyllyt siellä, niin siellä hyllylläkin makasi niitä sotilaita. Siellä Mellilässä me sitten oltiin se talvisodan aika ja niin kuin tammikuusta sitten kevättä se oli jo, ettei ollut koivussakaan vielä lehteen, niin muutettiin Nousiaisiin. Sitten meillä oli niin kuin paikka varattu sieltä, että asuttiin yhdessä talossa sitten 1 huone. Meillä oli
äitin kanssa. Ja siellä sitten minä aloitin koulunkin, alakoulua käydä ja sitten tuli se rauha 13. maaliskuuta 40 se oli. Niin sitten isäkin tuli sitten jossain vaiheessa sieltä sodasta pois ja hän kävi Turussa töissä sieltä Nousiaisista mutta sitten oli juhannus ja oltiin häissä siellä. Yksi meidän naapurin tyttö meni naimisiin ja oltiin siellä ja nimismies tuli sanomaan, että ei saa tanssia. Että mä olin kauhean harmissani, etten nähnyt sitä tanssimista sitten. Niin isä joutui samana iltana sitten lähtemään sinne uudestaan sitten sotaan ja alkoi tämä jatkosota silloin juhannuksena. No me jäätiin sinne äitin kanssa ja minä kävin koulua ja kun saivat niin kuin vallattua Viipurin takaisin, niin sitten mun se tätini, joka oli siellä Mellilässä, niin he oli muuttaneet sitten jo sinne rajalle päin ja hänen miehensä oli niin paljon vanha, niin hän ei joutunut sotaan, mutta hän joutui niin kuin linnoitustöihin. No meidän kotitalo oli poltettu ja ne lähemmät talot, mutta navetta meillä oli palamatta ja sauna oli palamatta, saunarakennus. Niin sitten me asuttiin sieltä tätiltä, kun muutettiin pois, niin yksi talvi asuttiin sitten siinä saunassa. Että mummu ja äijä asuivat siellä saunan puolella ja me oltiin sitten siinä, se oli niin kuin karjakeittiönä, kun se oli se iso pata siinä, niin siihen joku uuni sitten oli tehty, että saatiin niin kuin ruokaa keittää, hella siihen laitettu. No sitten isä sai lomaa silleen, että meillä oli semmoinen verstas, missä hän sitten kaikkia teki puutöitä. Niin sen hän sitten teki valmiiksi ja sitten me muutettiin siihen sitten toisena talvena. Että kesällä nukuttiin siellä navetan pintillä siellä heinissä. No koululla oli sotilaita sitten sielläkin, ja sitten niitä oli siellä Korsuissa, siellä kankaalla, sen Perkjärven kankaalla sanottiin aina, kun oli semmoista mäntymetsää, niin siellä oli semmoinen iso korsukin, kun oli Martat sitten pitivät niille sotilaille semmoisia illanviettoja. Minäkin olin siellä sitten yhdessä näytelmässä, kun oli semmoinen koulutyttö sitten jo. Sotahan oli siellä niin kuin Syvärillä ja siellä isäkin oli Syvärillä ja setäni oli sitten, tämä Uuno setä oli sitten jo käynyt se isän nuorempi veli, niin oli tuolla Karhumäessä hän oli sitten sota-aikana. Että en minä muista, käykö se yhtään kertaa lomalla siellä. Mutta isä joutui sitten, kun hän oli niin paljon vanhempi, kun oli 1910 syntynyt, niin hän oli Helsingissä. Hän sitten sai tulla sinne niin kuin meille sitten kotiin, oli joulunakin, toi mulle uudet sukset ja se alkoi niin kuin sitten niitä evakoita siellä lähtee uudestaan sieltä rajalta päin pois. Isäkin sitten tuli jo niin kuin meitä sitten pakkasivat ja veivät niitä, mitä meillä nyt oli saatu jo vähän tavaraa, niin vietiin kaikki ne sitten meidän tavarat siihen junavaunuun. Ei ne olisi antaneet, mutta isä vaan sanoi, että kun sama se on sitten, kenen tavarat ne siinä on. Ja veivät siihen hevosen kanssa sitten. Meillä oli sitten jo hevonenkin. Niin me sitten mummon kanssa mentiin sinne, semmoinen härkävaunuksi sanottiin niitä, missä karjaa kuljetettiin. Niin semmoisessa ne sitten taas Perkjärven naiset istuvat semmoisella. Ja mummon kanssa minä tulin ja sitten äiti lähti sitten ja se isoisä sitten
hevosella ja lehmät pantiin siihen kärrin perään ja he kävelivät sitten Kouvolaan asti Perkijärveltä, mutta sitten piti kiertää vielä sieltä, ettei voinut läheltä Viipuriin mennä, kun jatkuvasti sitä pommitettiin sitten. Koneita meni monta sataa konetta aina kerralla ja toisia meni ja toisia tuli. Ja kyllä se semmoinen pauke oli silloin viimeisenä aamuna, että ikkunat tärisi ja koko mökki heilui, semmoinen pieni mökki, niin vaikka kyllä ne siihen ampui. Ja sitten minä näin vielä yksi, minä en tiedä, sitten oliko se suomalaisia vai oliko se sitten venäläinen kone, mutta minä ainakin luulin, että se oli venäläinen kone, kun oli takapää ihan silleen liekissä. Se paloja oli siellä ilmassa ja niin kuin alaspäin meni sitten. Kesäkuun 13. päivän lähdettiin sieltä Perkijärveltä sitten. Niin me mentiin mummon kanssa sitten tuon semmoisen junavaunuun, niin kun eläimiä kuljetetaan, semmoinen mullivaunu. Semmoisessa oltiin. Ja sitten päästiin silloin illalla Viipurin asemalle, niin siellä oli aina ratat poikki. Toisella puolella oli sotilasvaunu tai juna, kun armeija oli niin kuin menossa sotilaita sinne rajalle päin. Ja toisella puolella sitten me oltiin keskellä, tämä evakkojuna sitten oli niin kuin sinne toiseen päin menossa. Ja ne kaksi sitten toisella puolella oli ammusjuna, niin vaarallisessa paikassa oltiin 15 tuntia ennen kuin päästiin siitä Viipurista läpi, kun aina ne ampui sitten ne radan poikki, ettei päässyt jompaan kumpaan päin. Ne sotilaat vissiin, mä luulen, että ne lähti sitten niin kuin kävellen siitä pois siitä. Ei siellä sitten enää oikein vissiin muita enää junia tultkaan, niitä evakkojunia, kun me oltiin Perkijärveltä. 3 vuorokautta tultiin sitten ja Urjalan asemalle. Isä oli sitten joutui lähtemään sinne Helsinkiin takaisin ja hän oli siellä niin kauan sitten, kun sota loppui. Ja sitten, sieltä Somerolta sitten oltiin siellä jo 2,5 vuotta vissiin. 47 sitten tultiin tänne Toijalaan. Sitten asuttiin tuolla Lauhkosella. Ja sitten sieltä ruvettiin sitten puita talvella kaatamaan ja kesäkuun 1. päivä 47 muutettiin tänne Kylmäkoskelle. Niin, isä selvisi sodasta vahingoittumattomana ja hänen veljensä se Uuno-setä, niin hänkin oli sitten, hän oli isä 9 vuotta nuorempi. Hänkin säilyi hengissä ja sitten he rakensivat sitä taloa sitten ja ensin tehtiin talo ja sitten muutettiin sinne sitten ja semmoinen väliaikainen navetta, mihin lehmät laitettiin. Toisena vuonna sitten tehtiin sauna ja tiilit sitten. Kyllä oli sormenpäät verissä, kun niitä sementtitiiliä sitten isä muurasi siihen seinään ja piti hänelle niitä antaa sitten. No lapsuus ja nuoruus meni siinä sodassa ja kun muutettiin, niin mä olin 13 vuotta sitten, kun muutettiin tänne Kylmäkoskelle. Siinä sitten, kun käytiin rippikoulua ja mulla oli hyvä Elinan täti Maija, oli mun paras ystävä, niin hänen kanssa sitten ruvettiin käymään tanssiloissa ja siellä mä sitten tapasin Nilponkin. Ilpo asui täällä Riisikkalassa. He oli saaneet evakkopaikan sitten silloin jo ennempää
Ja sitten hekin olivat Karjalassa välillä ja tulivat sitten Punkalaitumelle ja hän tuli tänne. Sitten he saivat sen entisen paikan. Heillä oli jo niin kuin talotarpeetkin sinne laitettu, mutta he lähti Karjalaan takaisin. Ja tuo Ilpolla oli niitä kilpahevosia, niin minä olin kovasti sitten niitä hevosien. Sain hyvää kyytiä kilpahevosella nyt tanssista pois, kun välillä mentiin nurikin siellä kerran siellä pellolla. Serkkupoika oli tuolla Oulaisissa rakennustöissä, hänkin oli, niin hän sitten soitti tai kirjoittiko hän mulle, että heillä on sitten häät, että niin Ilpo sanoi sitten, että no sitten, niin ja hän kutsui sitten Ilponkin, että tulla sinne häihin, niin me sitten oltiin vielä silleen seurusteltiin ja Ilpo sanoi, että no sitten mennään siellä kihloihin, eikä sitä puhuttu sen paremmin sen kesän aikana. Sitten kun mentiin sinne Einon häihin ja Eeva oli hänen vaimonsa, niin sitten siellä ostettiin ne kihlat sitten. Ja sitten me mentiin kihloihin, niin sitten oltiin vuosi kihloissa ja sitten oli häät siellä Toijalan Sampolassa. Mentiin naimisiin silloin 1.10.55 niitä. Silloin minä tulin heti sitten tänne asumaan sitten hänen kotinsa. Heidän yläkertaa sinne rakennettiin sitten meille huone. Mutta siinä me sitten oltiin samassa Anopin ja Apen kanssa. Juha syntyi 1964. Jyrki syntyi 1966 ja Jouni syntyi 1968. Sitten sitä olikin työtä paljon, kun oli 3 pientä poikaa. Vanhin oli 5-vuotias ja vielä oli karja siinä päällä sitten. Toistakymmentä lehmää oli ja vasikoita ja kanoja ja sikoja ja 2 emakkoakin oli vielä porsi. Että kyllä aamulla monta kertaa ajattelin ensimmäisenä, että olisi ilta jo, että pääsisi nukkumaan. Siinä sitten pojat kasvoi siinä mukana sitten. Aina milloin missäkin hommassa niin oppivat työtä tekemään. Niin Ilpo oli kunnanvaltuustossa 32 vuotta ja oli kunnanhallituksen puheenjohtajana. Tämä Jouni-poika sitten hänen jälkeensä sinne oli ehdokkaana ja pääsi sitten valtuustoon ja on vieläkin. Ilpo sitten kun alkoi niin kuin sairastua, niin sitten myytiinkin niin kuin pojille tämä paikka. Että nämä 2 poikaa sitten, se on maatalousyhtymä, tämä Juha ja Jouni, vanhin ja nuorin poika, niin he ostivat sen paikan sitten niin kuin meiltä. Sitten ne meni naimisiin, niin sitten tuli näitä lastenlapsia taas. Jyrki meni tuonne Evolle kouluun ja hän on metsätalousinsinööri, niin, ja hän sieltä tapasi sitten vaimon itselleen, niin he asuvat Kirkkonummella nyt. No Ilpo sitten sairastui ja sitten hän niin kuin sai sen verisuoni niin kuin katkesi päästä, että vähän niin kuin halvaantui, niin oli tuolla Urjalan sairaalassa. Ilpo menehtyi sitten 17.5.2008. No nyt on ainakin hyvä olla, kun on täällä yksin. No olihan sitä työtä ja paljon oli silloin, mutta kyllä sitten kun tuli sitä väkeäkin sitten tuli lisää, että aina niin kun ostettiin lisää ja vuokrattiin vuokrapeltoja, niin kyllä se työtä paljon, mutta koneet sitten tuli, niin ei enää tarvinnut enää niin paljon sitä käsin tehdä niin kuin silloin alkuun. Eihän minä nyt elämäni sen kummempi ole kuin muittenkaan.
Mutta olen minä kertonut näitä juttuja lapsille ja lastenlapsille. Rehellistä työtä kun tekee, niin kyllä sitä onnellisena voi elää silleenkin, että ei se raha mitenkään siinä niin